Eteenpäin. Ei sinne. No niin, mennään eteenpäin. Eli tällä tavalla sitä kulkee puolisnoutsari, eli siis kääppiösnoutsari ja sitten keskikokoinen snoutsari, joka on siis snoutsari. Mutta anyway, tämmöisillä laitteilla me kuljetaan. Mä oon sidottu tähän vyöhön, joka on minun vatsani päällä. WhatsAppini päällä. Se ei kuitenkaan ole, koska minulla ei ole WhatsAppia. No niin, ja sitten me vaan jatketaan eteenpäin. Mennään kuin pienet snoutsarit lumessa, koska meistä matka oli hauska, niin... Ei täältä löydy kyllä riiseni toveri tänä päivänä, mutta tämmöistä se elämä on. No, mihin sä nyt menet? Mitä, onko siellä mennyt Kärppä, Tappara, Ilves vai HIFK? No niin, hyvä. Sitten lähdetään takaisinpäin. Pojat takaisin. Koti. Lähdetään takaisinpäin. Mennään. Näin, mennään. Ja sitten, kuten näkyy, kotimatkalla vetovastuu onkin sitten tällä puolikokoisella keskisnautserilla, eli kääpiösnautserilla. Oikea snautseri ei niinku vähätkään välittäisi, että lähdetään takaisinpäin, että sillä on kauheasti halu mennä tonne etsimään elämää tuolta metsästä, mutta ei tänään mennä. Tänään mennään tälleen helposti ilman kuonopantoja tämmöisissä permeissä. Ja voi sanoa, että ei tässä palata tulevaisuuteen, vaan tässä palataan menneisyyteen. Hei, ei mennä sinne. Noniin, mennään tuonne mökille. Ei. Nyt. Pilaatte mun videon tuolla kiskonnalla. Oikeesti ei, nyt loppu jo. Loppu. Nyt mennään. Hei, ei oo mitään. Nyt. Hoho. Onneksi ne eivät sitä peuraa haistaneet. Lälläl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